Ennakoidaan Henkan kanssa lauantain VPS FC Inter-ottelua. Valmistavat treenit lauantaita varten pian alkamassa. Henkka, tuossa viime tiistaina pelattiin Honkaa vastaan Espoossa. Pelissä oli sinänsä kaikki eväät voittoon, mutta lopulta ei saatu mitä haluttiin, niin mitkä fiilikset jäi siitä ottelusta? No, huonot fiilikset tietenkin, että sama laulu toistaa taas, että he pelataan hyvin ja välillä ollaan selkeästi parempi joukkue, mutta ne on nyt pienet asiat sitten aina, mikä ratkaisee loppujen lopuksi pelien suunnan ja tulokset, ettei tulosta tuu, niin niitä mä en pitää pystyä tekemään paremmin edelleenkin ja koko sen peliajan, että totta kai loppuhetkellä on tullut jonkun verran noita maaleja, mutta silti niin kuin hyvä fiilis on ollut kumminkin jätkillä, että se on kumminkin totta kai tulokset ruokkii itseluottamusta ja kaikkea sitä hyvää fiilistä ja se arki on aina paljon positiivisempaa ja helpompaa. Niitä voittoja tai pisteitä tulee ja tuloksia tulee, niin siinä mielessä kumminkin ollaan pystytty ihan hyvät fiilikset pitää ja niin kuin positiivinen meno jätkillä treeneissä, että en näe siinä mitään sillä ongelmaa, että totta kai me tarvitaan tuloksia ja niitä me kovasti lähdetään nyt huomenna hakemaan. Lauantaina tosiaan vastaan asettuu turkulaiset vieraat. Miten viikko on sujunut Vepsulta harjoitusten suhteen ja mitä asioita on painotettu erityisesti? No totta kai peli on ollut tiistaina, että se ei montaa päivää tässä välissä ole. Että totta kai tärkeä ensimmäinen asia on ollut se, että palaudutaan tuosta kovasta honkapelistä. Ja sitten käyty läpi Interiä ja kuinka on taas erilainen vastustaja. Että on todella laadukas vastustaja tulossa. Että heillä toki heidän koti- ja vierastulokset on ollut vähän aika lailla erilaisia, että kotona on ollut todella vahvoja ja eivät ole sitten vieraskentällä niinkään tuloksia sitten saanut. Varmaan semmoisia, mitä hekin olisivat ehkä ansainnut enemmän, mutta todella laadukas vastustaja on kyseessä ja niin kuin sanoin, erilainen taas Honkaan verrattuna tai edelliseen vastustajan verrattuna, että tulee taas todella kova ottelu. Kuten sanoit tuossa, niin Inter tuossa alkukaudella pelasi paljon vieraspelejä ja ensimmäisellä kierroksella koki vähän haasteita, mutta nyt on raivannut tiensä tuonne sarjan 6 parhaan joukkoon, niin mitä ajatuksia herättää FC Inter? Joo, heillä tosiaan oli toi stadionremontti ja alkukaudessa pelasivat vieraspelejä. Että taisi olla sarjan avaus, kun voittivat KuPSin vieraansa ja sen jälkeen ollut vierais vähän vaikeampaa, että siinä on kaiken näköistä ollut. Mutta niin kuin, niitä on turha sillä lailla peilata niitä, että mitä sitä vierassaldoa, koska ne oli alkukaudesta heti, että nyt on ollut todella vahvassa menossa ja nyt vaikka ei ole pelejä voittanut vieras, niin on vaan pelannut todella hyviä puoliaikoja ja hyviä otteluita. Että, ja varsinkin kotona, niin kuin sanoin, on todella vahva ryhmä. Että kyllä siellä on paljon yksilötaitoa ja sitten on kuitenkin todella työläs joukkue, että aika valmentajansa näköinen joukkue. Meillä on tosissaan ollut ongelmia tehokkuuden kanssa pitkin tätä kautta, niin mitä lauantaina saadaan vihdoin tuo ketsuppipulo auki ja nolla tuo Inter? Niin, se onkin hyvä kysymys. Jos mulla olisi siihen vastaus, niin varmaan se olisi jo ehkä se ketsuppipulo auennut. Ja pelaajat varmasti kyllä tekee kaikkensa sen eteen, että sinne pallo menee. Että sitä nyt ei liian isoa asiaa voi tehdä, mutta kyllähän se totta kai kaikki siitä puhuu kovasti, niin se pitää vaan jatkaa. Ei se millään muulla tule kovalla työnteolla ja sitten semmoinen tietty rentous siihen pitää saada, että mikä tietysti on aika haastavaa, kun niitä ei meinaa mennä, mutta kyllä se niinku tuolla paikkamäärällään pakkohan niitä on sitten mennä ja tuolla treeneissä vaatii edelleenkin, että asiat pitää tehdä hieman paremmin, että aina kun se paikka treeneissäkin tulee, niin sitä pitää sitten olla semmoinen asenne, että se oikeasti homma hoidetaan loppuun asti, että meillä on vähän jäänyt se puolitiehen, niin kuin kaikki muutenkin noissa on sillä lailla näyttänyt no tulokset, että joo, ollaan pelattu hyvin, mutta sitten se lopullinen pieni sinetti on jäänyt siitä, niin kyllä me niin kuin kovasti tehdään se eteen töitä ja toivotaan, että huomenna aukeaa. Lopuksi, minkälaista Interiä ja minkälaista ottelua odotat tuossa kokonaisuudessa? No, niin kuin mä sanoin, Interi todella työläs, todella hyviä yksilöitä, taitavia yksilöitä. Paljon vauhtia, todella vaarallinen, ehkä vaan yksi vaarallisimpia vastahyökkäysjoukkoita, mitä tässä sarjassa on. Erikoistilanne pelaaminen tietysti, siellä on aika hyviä jalkoja laittaa niitä erikoistilanteita, että
uskon, että todella vauhdikas peli ja niin kuin panoksethan on kovat, niin jos ajatellaan meidänkin tilannetta, niin kyllä me niin kovasti halutaan voittaa ja mennä lujaa ja uskon, että Interikin. Että se on hyvin valmennettu joukkue ja siellä on vissiin Jalu tehnyt todella hyvää työtä että joukkueen kanssa. Että mielenkiintoista nähdä. Että vaikea aina tietenkin ennakoida, tai voidaan ennakoida asioita, mutta kyllä mä niin odotan todella vauhdikasta ottelua. Hyvä. Kiitos Henkka ja tsemppiä peli. Kiitos.